No huomenta täältä Metsolasta. Tänne on 7.5. On ollut hirmu nätti uamu. Oli ihan kirkas yö, tosi tyyni. Nyt lakkaa tosi vähän tuulemma. Kohta on tulossa vesisaekki vissiin. Yöllä oli joku 5 astetta pakkasta, kun mie tulin tänne. Aika kylmä on kyllä, kylmän tuntunut vieläkin, kun monta tuntia turotin tuossa kojuussa. Meillähän oli tarkoitus lopettaa tämä homma ja silloin vapun tiennoilla, kun se tuntui menevän ihan perselle. Ja se oli tosi epätouse olosta se mun kuvaaminen, kun tässä oli niin suuri vaikeuksia kaiken kaikkiin ja paikan löytymiseen ja semmoisten seikkojen suhteen. Ja sitten vappuna, kun parhaat tai pariutumisaamut tavallisesti on siinä ensimmäisen ja kolmannen päivän tietävillä keskimääräisissä olosuhteissa, niin nyt tuli ihan hirveet. Takatalvi iski siihen väliin ja kauheasti tuli uutta lunta ja oli oikein myräkkä ja se jarrutteli kaikkeen luonnossa tapahtuvaa monta, tai niinku sen 2 päivää. Kaverilla on havainnut tuossa 18 kilometrin piässäni yhdellä soitimella silloin vappuna, että se olisi voinut olla se parittelu jo takana päin. Ja sitten toinen löyti pesään viime perjantaina, jossa oli yksi muna jo. Eli ajoittu samalla tavalla. No minä sitten kuitenkin tulin viime, tai niin kuin toissa yönä tulin. Hän 3 aikaa. Arvelin, että metot ei enää häirin, jos on kerta paritelleet jo, niin minä yritän hypätä jostain kukosta muutaman kuvaan. Tuossa alarinteessä niin siinä oli ihan hirveä kapina vielä silloin aamulla vielä. Koppeloita kaakatteli puissa. Tapasin niitä 3 semmosia, mitkä käyttäyty sillä tavalla, että se antoi kyllä vahvan viitteen siitä, että ne ei olisi vielä, niitä ei olisi vielä pariteltu. Ne kaakatteli vielä ja lenteli tuossa, vaihtelivat paikkoa tuossa mehtojen ympärillä. No, minulla oli tarkoitus eilisaamulla purkkoa kojut pois, vaan eihän se auttanut, kun vaihtoi vielä kojuun paikkoja ja mennä tuonne suoreunaan vielä. Minä tulin sitten yöllä 2 aikoja tänne. Ja teeret aloitti heti 10:50, kohan se oli, kun minä kävelin tuonne ja sitten kuulin tuolta tien oikealta puolelta, että siellä soi yksi mehtokin jo silloin puussa. Ja sitten minä pääsin kuitenkin kojulle hyvästi ja heti kuulin jo, että siinä kojun takana soipi mehto siinä vähän matkan päässä yöpuullaan. Heti silloin varhaisella tuli yksi koppelo siihen ja kovasti kaakatti puussa ja vaihtoi pari kertaa paikkoa ja palasi vielä takaisinkin siihen minun luokse yläpuolelle kaakattelemaan. Mä lentin sitten tuonne yllättävän kauas niin kuulumattomiin, tai melkein kuulumattomiin maahan. Semmoista kuulosti menevän, mutta en tiedä oliko sillä mehtoa ensinkään. Sehän männee tavallisesti sillä tavalla se koppelo, että tuo käyttäytyminen tässä soitimella, että kun ne ensimmäisen kerran saapuu tähän soitimelle, niin ne on hirmu pimmessä aamulla, niin ne kaakattelua paljon puissa ja ne laumauttuu ja ne lentelyä eestakas itse soidin kentälle. Ja sitten pikkuhiljaa, ehkä seuraavana aamuna, niin ne tulloo muahan ja ne rupeaa vaan kiertelemään silleen tuossa soitimella, että ne juoksuu maata pitkin ja lentävät lyhkäisiä matkoja ja kiertävät kukolta kukolle. Ja sitä mennään seuraava aamu, taikka sitä seuraava aamu ja sen jälkeen niillä saattaa olla se kukko jo valittu sinne, jonka ympärillä ne rupeaa vaan kassautumaan. Tai kukot riippuu vähän tietysti niistä linnuista ja niiden minkälaisia lintuja ei miten paljon. Ja sitten ne levittää siipänsä ja ne näyttää, että ne on hirmu härillään siinä, että kamera on takana aina vuotellut, että nyt se hyppyvää kyllä, mutta ei se sitten ikinä hyppyä. Se kukko valittaa lopulta se oikein hetken. Hetkeen se tavallisesti männöi siitä seuraava aamu ja sitten se tapahtui kyllä tosi nopeasti se homma sen jälkeen, jotta jos sitä ei pääse näkemään, niin siitä pystyy helposti päättelemään, että semmoisten aamujen jälkeen, jos soidin hiljenne ja koppelot katoavat, niin ne on silloin lähtenyt pesimään hommaa.
kukothan vettää sitten henkeä. Monesti tuota niin... Pari aamuja sitten aloittavat vielä aika kovasti soimaan sen niin jälkeen. Saattaa niitä koppeloita käydä harvakseltaan tässä. Voipihan niitä olla semmosia, mitkä ei tule paritelluksessa siinä vielä siinä silloin. Tänä aamuna en tiedä sitten, että mitä tapahtui. Oliko sitten eilisaamuna, niin kun mieleksin tästä vähiä, niin pois. Mie en karkottanut yhtä lintu, kun mie lähdin tuosta. Niin onko sitten ollut niin hätäinen sitten se homma, että ne kolme koppeloa laskeutui tuohon ja sitten ne tuli hypätyksi heti. En tiedä. Tässä oli lintujen määrä oli aika vähäinen tässä, mutta tässä oli kyllä surkeimmin havaintohistoria aikana, niin oli tämä, että sinä en nähnyt kyllä kolme koppeloa enempää yhtenä aamuna. Ja kyllä tavallisesti koppeloita pitäisi olla puolet enemmän kuin mehtoja, ja nyt niitä oli kyllä ainakin puolet vähemmän. Poikalintuja en nähnyt yhtä. Ja viime syksynähän yleisellä tasolla oli kohtalaisen hyvä mehto syksy, mutta tuota, tällä alueella jostain ihmeellistä syystä niin epäonnistui kyllä tosi katkerasti tuo meton pesiin. Se oli jännä, miten pienellä alalla se tapahtui. Mie viime syksynä huomasin pystykorvan kanssa tässä metäätellessä silloin jo, että tuota, niin, noita vanhoja mehtoja lukkuun ottamatta, niin, mehtoja ei ollut, eli poikuueita ei näkynyt missään, koppelot oli vähän. Ja sitten taas tuolla Oramon toisella puolella tilanne oli ihan toinen. Että nyt niin nämä kevään havainnot niin tukivat vahvasti sitä, tai paremminkin ne syksyn havainnot tuki tätä kevään tilannetta sitten, että semmoinen se oli. Oli ollut sitten. No, meillä oli suuria vaikeuksia tässä soidinkentällä nyt niin löytää semmoista sopivaa paikkaa, että mulla meni monta aamua hukkaan tuossa, kun me olin selvästi sivussa. Ja se soidi on siirtynyt niistä 3-4 vuoden takaisista hommista, niin se on siirtynyt yli 300 metriä. No 350 metriä ihan helposti tuonne itään päin. Ja se on nyt lähempänä sitä paikkaa, missä se oli silloin, kun velipojan kanssa reilu 20 vuotta sitten tuossa ensimmäisen kerran liikuttiin. Että silloinhan se oli noin 700 metriä on ollut niin kuin äärimmillään näiden tuota paikkojen väliin. Mutta minä luulen, että tuo saattaa olla nyt lähempänä sitä tottuutta, että missä se soidinkenttä on silloin muinaisena aikoina sijainnut, kun tässä on ollut hyvät mehti-ikärakenteet ja paljon lintuja ja normaali soidinverkko sille, että niitä on ollut 1,5–2 kilometrin välein niitä soitimia. Meton soidin ihan ihmisen näkökulmasta ajatellen tietenkin ikuinen, että tuota, sukupolvet vaihtuu ihmisissä ja vaihtuu metoissa, mutta meton soidin paikat, ne vaan aina kertyy samoille paikoille, että niihin on varmaan jääkaavin jälkeen niin aina tulleet noihin samoihin paikkoihin. Tää tuota, näytti nyt siltä, että tuota, minä en juurikaan yhtään kuvaa tästä koko, no 30 kuvaa ehkä koko keväänä. Ja tuota, se on semmoista luonnon elukoiden kanssa, niin mikä ei ole varmoa ikinä. Ja tuota, mehto on tosi vaikea kuvattava. Meton soidi on tuota, niin mehto luonnon vaikeimpia esityksiä kuvata. Joskus hyvällä tuurilla satut oikein sen paikka useana aamuna ja silloin kaikki menee putkeen, mutta useimmiten tämä on tätä kojun siirtelyä ja tämmöistä satanan hieromista tämä kotouhu, jotta ei niinku mitään näkyvää ei synny. Ja semmoista se oli nyt tuas. Mehto on ihan vittumainen siinä, kun sitä ei voi houkutella, eikä sitä voi ohjata, eikä sitä voi... Sille ei voi sanoa, mitä sen pitäisi tehdä. Että karhu ja hanhia vaikka, niin niitä voit ruualla jollain tavalla ohjata ja houkutella ja voit sisällyttää jotakin visioa siihen tekemiseen, mitä olet tekemässä, mutta näihin kanssa ei onnistu mikään. Viimein havaintona oli sitten teerien ja mehtojen lisäksi niin tota, ensimmäinen käki 320 pitkärven takana. Sitten helmi pöllö puputteli tuossa etelän suunnalla aamuyöllä ja sitten viirupöllön kuulin kanssa. Joo, se on kuullut kolmena aamuna nyt yhteensä. No, ruvetaan tekemään muita juttuja sitten. Ehkä siellä olisi majavan pentuja kuvattavana lähiaikoina ja karhut ja ahmat odottaa vielä tuossa. Ja kyllä minä kaiken näköistä keksin tässä. Kiitos mielenkiinnosta. Käykääpä Instassa laittamassa Insta-tili tilaukseen ja yritetään päästä siihen 3 000 ihan lähiviikkoina. Ja sitten tuota... Facebook, se pistäkää seurantaa, se tilatkee kovasti sitä. Kaikki menkää suurella joukolla nyt sinne väijymään, että mitä siitä on tulossa.
Joo. En tätäkään vähän tiedä, jos ne olisi ollut tiellä. Kyllä tää aina kannattaa. 6 yötä minä kävin täällä kylmemmässä. Kyllä tää on aina vaan hyvä asia. Aina kun me tässä oot, niin aina se on hyvä silloin. Semmosta. Hyvä. Kiitos.